Olen etsinyt tietoa Nicolas Flamelista, siitä velhosta, jonka Hagrid mainitsi. Hän kehitti viisasten kiven. Kuuleman mukaan se antaa käyttäjälleen ikuisen elämän. Jos se on täällä, Kalkaros on varmasti sen perässä. Jotkut puhuvat, että tiedät kyllä kuka on myös mukana. Meidän täytyy keksiä keino päästä pörrön ohitse. Se vahtii varmasti kiveä. Ron ja minä tavataan sinut kolmannessa kerroksessa, sen käytävän luona, joka vie pörrön luokse. Meidän täytyy saada se kivi ensin. Mennään jo, Ron! Niin kai! Hyvä homma! Sait tarvitsemamme namit! Muotokuvan tunnussana on Ukon hattu! Kiitos rakeista, Harry. Me annetaan niille hyvä koti. Kuulitko jo huhun, että täällä on peikko irrallaan? Haisee pahemmalta kuin persin sukat! Ja se on jo jotakin! Ukon hattu. Jupiterin kuut, sinä teit sen, nuori rohkelikko!
Harri, luulen, että joku yrittää varastaa viisasten kiven. Harri, tiedän, että olet rohkea, mutta lupaa minulle, että olet myös varovainen. Sillä välin tupapisteitä mittaavat tiimalasit täyttyvät hiljalleen. Korpin kynsi. Puusku puuh. Luihuinen. Rohkelikko! Luihuinen johtaa kilpailussa tupapisteistä. Taistelu tupapokaalista kiihtyy. Vain Hagrid kutsuisi tätä hirviötä pörröksi. Totta kai! Harri, muistatko kun Hagrid sanoi, että hän rauhoitti pörrön soittamalla musiikkia? Kokeile soittaa sitä Harrin opettamaa sävelmää ja nukuttaa pörrön päät. Mutta ole varovainen, se näyttää tosi vihaiselta. Tiedän, mitä se on. Se on pirun nuoraa. Hyvä tietää, miksi sitä sanotaan. Siitä onkin apua. Yritä katsoa, miten lonkerot liikkuvat ja kukista se sytyjoloitsulla. Älä mene lähelle lonkeroita. Varokaa! Älä mene Kumoitus. Kumoitus.
Nyt on sinun aika käyttää huispaustaitojasi. Onnea matkaan, Harry. Seuraava haaste on jättikokoinen shakkilauta. Ron meni pelaamaan. Toivottavasti hän on kunnossa. Voitin suurimman osan nappuloista, mutta en taida pystyä jatkamaan. Nyt se on sinusta kiinni. Voi ei, Ron. Oletko kunnossa? Harry, sinun täytyy olla varovainen ja pysyä kaukana nappuloista. Ne liikkuvat yhden ruudun kerrallaan. Sinun täytyy saada nappulat taistelemaan keskenään, ennen kuin voit ylittää laudan turvallisesti.
Voi ei! Se herää! Odota, se on vielä vähän pökerryksissä. Yritän keksiä loitsun, jolla ovi saadaan auki. Toivottavasti se ei herää, tai me ollaan pulassa. Loitsi kaikki esineet pois sen tieltä. Sipirdium lentiusa. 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 Alohomora! Se oli lähellä. Mitähän seuraavaksi? Sinun on näköjään valittava malja, jossa on ritari ja kilpi. Näitkö sen symbolin kilvessä? Se näyttää ihan jääjuomalta. Sen avulla pääset tulen läpi. Hienoa, Harry, mutta juomio on vain yksi. Pelkäänpä, että sinun täytyy jaksaa yksin. Minä menen hakemaan apua Ronille. Ole varovainen, Harry.